Thank you.
Eteen. Sieltä tullaan toisesta viimeistä mutkaa ja se menee tiukalle, se menee todella tiukalle, mutta kyllä se paikkaa niin ruotsalaisista. Ensimmäisenä Pauli Turpeinen, komeasta Aksesna, ulkoradan puolustasta, kapea. Ylärannalle, Aulu 33, Suomen toistaiseksi se ottaa jokerit tässä kohtaa. Mielenkiintoinen veto ja vähän ehkä tuntuu leveäksi menevää, kyllä valuu, mutta pystyy pitämään aulunsa kuitenkin siinä. sitten kyllä kiertää ensimmäisen kerran jokerin lenkkiä, kuka sen ottaa. Tiger ottaa sen tässä kohtaa, Simon Tiger, niin kuin myöskin Rasmus Berggren. Lähtöä. Tässä lähdössä 5 kuljettajaa, josta 4 peräti Suomesta ja sitten siellä toi lähtö näitä avoimia.
suomalaista ketään muuta. Mutta tosiaan tähän lähtöön sinä nyt jo viivalle asettautuneet. Christian Jensen, Olli Lahti. Jensen Sintisen radalla, auto yhdessä, Olli Lahti. Olli Lahti antaa kyllä hyvää kovaa painetta, tullaan rinta rinnan tuonne kakkosmutkaan, mutta näyttää siltä, että Janne sanoi Frank Pappakin aikana, en tiedä tarkoittiko hän ihan tätä, mutta näin tunnelmissa sieltä nyt joka tapauksessa tullaan Jensen jo melko pirkkaan olossa. Aiempana tosiaan Jensen johtaa Kokke toinen, Olli Lahti kolmannen. Tämä on kyllä sitten takapäästä hieman repottaa, mutta kuitenkin pystynyt toisaalta pelata kakkopaikan pitämään. Mutta kuinka kauan, kun nyt siellä tulee varikolta aivan kuten kärkiä Jensen. Ja kyllä siihen nyt sitten tulaa se Kokke kakkopaikka. Lahti venäläinen. Lahti kyllä saavuttaa Jensen, ja se voi olla kyllä Lahden erä tässä kohtaa. Mutta kakkosluokan viimeinen alkuerä lähtö mukana on. Joo, kyllä edelleen Jake Hurskainen sieltä sitten puuttuu. Mitä pöytin selvä ja näin ollen, että kolmen auton voisin lähdetään ja nyt sitten auto numero 11. Kikko, maailman mies, vaikka hauski mies leikolla, harmaalla, koko ajan, mutta jää nyt kuitenkin kolmannen. Mutta ollaan ykkös mukaan ja hyvänä aikaa, Ismo Leikola siirtyy kärkeen. Siellä tulee sitten kolarointi ja rakkolaisen Aaltosen välillä, joten se avaa sitten pelineen sen kärkipaikan pitämään. Mutta nyt saattaa sitten tuntua jo vähän painetta ja tutinaa puntissa, jos ei sitten vielä aiemmin tunte. Kyllä siinä nyt sitten takaa Aaltonen lähtee tänne lisälenkilleen tässä kohtaa. Antaa Leikola jatkaa kärjessä. Haluaa ehkä tällä radalla koittaa sitten ottaa tulla eroon. Tulee tekemään tuon omansa. Tiukalle se menee, kyllä mutta hyvältä näyttää. Kyllä se pitää. Leikola hyvänä aika johtaa suorastaan ylivoimaisesti, kun viimeinen kierros käy. Suomalaisessa on kuitenkin huolimatta, että kolmen auton lähtöpaini niistäkin sitten yksi on jo poissa pelistä. Niin se alkaa vaikuttaa. Toiseksi viimeinen mutka hänen osaltaan tässä jäljellä, eikä pysty Aaltonen ottamaan kiinni. Ja sieltä viimeinen mutka ja sieltä tulee. Näin käy, hyvänä aika. Puhuin aiemmin jo, että tietynlaiset asiat aina voisi nyt epysti aika paljon huonomminkin sujua. Ja nyt on pieniä sellaisia kauneita videoita tänään Ismolle sattunut. Mutta nyt nähtiin ensimmäinen sellainen todella häneltä pois, vaikka tuo aika nyt olikin. Tähän osastoa ynnä muut, mutta tästä se lähtee. Kuka tiesi, kun saadaan Ismosta ihan pakio kävijä sitten näihin ratissa kilpailuihin. Toinen samanmoinen rypistys.
Pelkkeen siitä kuitenkaan hätkäädä, hän pääsee tuonne kärkeen ensin liimautumaan. Se oli loistava reaktio aikaa. Siellä kolme, kun tullaan sitten tuonne kakkosmuttaan ja painetaan tuonne Mäennyppylän päälle. Vähän joutui jo sinä kuttiin. Thank you.
otti siipeensä aika kovastikin tuossa viime kierroksella, mutta ovat edelleen mukana. Kaksi metodista lähtee.
Jörg, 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 Jörg